Rauha teille kaikille. Mukava nähdä teitä täällä tällainen joukko tänä iltana. Mitäs varten te oikeastaan olette tänne tulleet tämmöiseen vanhaan kupuhalliin? Mikä tämä on? Mitäs varten te oikein tulitte tänne? No mitäs sinä, jolloin silmälasit siinä ja vihreä huivi pääsi? Mitäs varten sinä tulit? Sinä, just sinä. Niin, sinä. Mitä? Koodataksesi Jeesus, amen. Ja näin tapahtuu, niin kuin sinä tahdot ja niin kuin sinä uskot. Onko muita kuin tämä rouva tässä, joka on tullut koodatakseen Jeesuksen? On sentään aika monia, mutta mitä te toiset sitten olette tullut? Ei nousu kuin 10% vaan käsistä. Nousiko täällä yhtään? Kyllä minä nousin. Ainoa. Mitäs varten te toiset olette sitten tulleet? Katsomaan, että jos ylivainio tekisi ihmeen, niinkö? Lähtekää heti pois. Heti näiltä jalkaan tiloilta. Minä en ole mikään ihmeiden tekijä. En ole koskaan ollut, eikä minusta koskaan tule. On vain yksi ihmeiden tekijä, hän on Jeesus Kristus. Ja jos sinä olet tullut tänne sitä varten, että ylivainio sinut parantaa, niin minä sanon sinulle heti alkuun, että vapaudut sellaisesta ajatuksesta, että minä en sinua parannut. En minä ole koskaan ketään ihmistä parantanut. Kun minä en voi ketään ihmistä parantaa. Enkä tänäkään iltana voi. No mutta mitäs nyt? Äsken juuri kun olin lähdössä Lapualta tänne, ovikello soi. Menin avaamaan, siellä oli kaksi rouvaa, he olivat tulleet itärajalta asti, sieltä Venäjän rajalta. Ja kun minä avaan oven ja sanoin päivää, niin he sanoivat, että koska teillä on vastaanotto. Mä sanoin, että ei koskaan. Minä en ole lääkäri enkä parantaja, ei minulla ole minkäänlaisia vastaanottoja. Ne oli pitkän aikaa hiljaa ja haukotteli. Eihän minulla vastaanotto. On vain yksi, kenellä on vastaanottoja. Hän on Jeesus Kristus. Siinä mielessä. Lääkäreillä on vastaanotot, sehän on selvä asia ja se kuuluu heidän ammattiinsa. Mutta minä en ole mikään sellainen parantaja, että nyt vaan joku tulee meille ja tosta noin ja minä sitten vaan parantaisin ihmisen. Ei se käy. On vain yksi parantaja. Ja hän on Jeesus Kristus, Jumalan ainosyntyinen poika. Ei ole ketään toista, joka voi parantaa tällaisessa kokouksessa jonkun ihmisen. Sen voi tehdä vain ainoastaan Jeesus Kristus. Ja senkin hän tekee lähettämänsä pyhän hengen voiman kautta, jonka hän on laskenut kokouksen ylle. Ja kukaan meistä ei täällä voi määrätä toista ihmistä, että tämä parantuu ja tuo ei parannu, tuo korjaantuu ja tuo ei. Meillä ei ole sitä valtaa, että me voimme määritellä asioita tällä tavalla. Vaan Raamattu osoittaa, että Jumala on vuodattava henkensä viimeisinä päivinä kaiken lihan ylle. Ja ihminen, joka istuu ja kuuntelee Jumalan sanaa, ja pyhä henki auttaa yhdessä Raamatun sanan kanssa, että ihmisen sydän avautuu, ja hän voi parantua yhdessä hetkessä, kun pyhä henki laskeutuu hänen päällensä. Ja se jää kokonansa Jumalan työn varaan, ja siinä ei ole ihmisellä mitään muuta osuutta, kun me julistamme Jumalan sanaa, kunnioitamme Jumalaa, kiitämme Jumalaa, ylistämme ja palvomme Jeesusta siitä, mitä hänen lähettämänsä pyhä henki tekee. Ja jos sinä tänä iltana odotat, että Herra sinut parantaisi, niin luovu nyt siitä ajatuksesta heti alkuunsa, että me puhujat sinua parannamme. Luovu siitä, niin sinä voit parantua. Ja ajattele Jeesusta, Jumalan ainosyntyistä poikaa. Ja puhu hänelle asiasi ja sano, Jeesus, minä odotan, että sinä pyhän hengen voiman kautta minut parannat ja vapautat, niin se voi tapahtua sinulle tänä iltana. Monet ihmiset hän ovat näissä kokouksissa kokeneet terveyden ja parantuneet. Siitä me kiitämme Herraa. Mutta se on vain tapahtunut niin, että pyhä henki on tullut näiden ihmisten ylle. On paljon ihmisiä, jotka eivät ole parantuneet, mutta monet ovat parantuneet. Usko on eräs tekijä siinä asiassa. Usko on käsivarsi, joka kurottautuu kohti Jeesusta Kristusta. Ja usko ottaa vastaan. Ja usko alkaa kiittämään Jeesusta siitä, mitä Jeesus tekee. Ja se tapahtuu. Minäpäs kerron tässä yhden tapauksen. Sain kirjeen tässä joku päivä sitten tuolta Varsinais-Suomesta.
Eräs 89-vuotias nainen kirjoitti. Minusta aivan yksi suurimpia ihmeitä, näin vanha ihminen, 89-vuotias. Hän oli juhannuksena kuunnellut radiosaarnaa, kun Keuruulla puhuin siinä kokouksessa. Ja siinä, kun tultiin siihen loppuosaan, jossa minä muistaakseni kerroin, kun minä 3 tapausta, jotka olivat parantuneet, niin tämä henkilö oli istunut ja kuunnellut tätä. Hänellä oli 2 semmoiset tukikepit, joiden varassa hän oli kävellyt ja oli sairas. Ja kun hän kuunteli sitä, niin yhtäkkiä hän päätti sydämessään näin. No jos kerran Jumala tuota tekee, niin silloinhan Jeesus voi tehdä sen minullekin. Paiskas keppinsä menemään, nousi ylös ja lähti kävelemään. Ja on kävellyt siitä lähtien, eikä ole tarvinnut keppejä. Kukaan meistä saarnaajista ei ollut siellä läsnä. Kukaan ei ollut siellä rukoilemassa hänen puolestaan. Mutta hänen sydämessään kuunnellessa Jumalan sanaa syttyi usko, että Jeesus Kristus voi sen tehdä hänellekin. Ja hän ojentautui sen mukaan, kuin hän uskoi. Ja se tapahtui hänelle. Kukaan ei voi sanoa, että joku olisi käynyt siellä nyt sitten rukoilemassa. Ja kaikkien vähiten voi joku sanoa, että joku sukkeroi hänet terveeksi. Niin kuin ne yrittää tuolla maailmassa sanoa, että me sukkeroimme ihmisiä terveeksi. Väkevät meillä olisi nämä kyvyt sitten. Minä kerron, että tajuat, että se on täys mahdottomuus. Meillä oli näitä kokouksia ollut aika monia jo. Ja sitten Aamulehti oli tuolla Helsingissä reporteri ja selosti sitten Aamulehdessä näitä kokouksia. Eräs henkilö ja erään lähetyssaarnaajan vaimo, hän on tullut nyt jäljestäpäin minulle kertomaan, että hän on syyllinen siihen, enhän minä tiennyt kuka sen oli lähettänyt. Oli lähettänyt yhden Aamulehden Japaniin, Kieton kaupunkiin, lähetyssaarnaaja Antti Rovolle tai Ropo. Antti luki tämän Aamulehden selostuksen ja ajatteli, että tässä on niin hyvä asia, että käännänpäs tästä pääkohtia japanin kielelle. Ja kun heillä oli sitten kokous, japaninkielinen kokous, niin hän luki otteita siitä Aamulehdestä ja kertoi kuulijoille, että Suomessa Herra toimii nyt tällä tavalla. Siellä kokouksessa istui eräs nainen, joka oli ollut auto-onnettomuudessa, eikä ollut parantunut ja monissa lääkäreissä käynyt ja oli edelleen sairas. Ja kun hän kuunteli, että Jumala tekee tällaisia tekoja Suomessa, parantaa ihmisiä Pyhän Hengen voiman kautta, tämän naisen sydämessä syntyi usko ja hän parantui siinä hetkessä sinne penkkiin. Ja kun minä olin nyt käymässä siellä Japanissa, hänet esiteltiin minulle, tässä on se henkilö, joka parantui, kun Antti Ropo luki Aamulehtiä kokouksissa. Jos nyt pitäisi paikkansa se, kun maailma osittain yrittää selostaa nämä ihmeet, että me sukkeroimme, se on joukko sukkestio, massa sukkestio tai sillä parannamme, niin miten se olisi voinut toimia Japanissa? Minä en tiennyt, että semmoista rukoushuonetta on olemassa, että sellaista naista on olemassa, enkä tiennyt, että semmoista lehtiäkään on mennyt Japaniin. Niin täytyy tajuta ja ymmärtää, että siihen jää vain ainoa ratkaisu, että sen teki Jeesus Kristus lähettämänsä Pyhän Hengen voiman kautta. Ja tämän naisen sydämessä syntyi usko, että Jeesus voi sen tehdä ja haluaa se tehdä myöskin hänelle, ja hän parantui. Niin kuin sinä uskot, niin sinulle tapahtuu. Usko on niin väkevä voima, että sillä voi saada aivan ihmeitä aikaan. Minäpäs luen teille vähän uskosta, minkälainen voima on uskossa. Jeesus mainitsee Markuksen 11. luvussa tällä tavalla uskosta. Jakeissa 22 ja eteenpäin. Jeesus vastasi ja sanoi heille, pitäkää usko Jumalaan. Totisesti, totisesti minä sanon teille, jos joku sanoisi tälle vuorelle, kohoa ja heittäydy mereen, eikä epäilisi sydämessään, vaan uskoisi sen tapahtuvan, minkä hän sanoo, niin se hänelle tapahtuisi. Sen tähden minä sanon teille, kaikki mitä te rukoilette ja anotte, uskokaa saaneenne, niin se on teille tuleva. Huomaapas, mitä Jeesus sanoo opetuslapsillensa. Opetuslapset ihmettelivät sitä,
että Jeesus oli edellisenä päivänä siellä Jerusalemin ja Betanian välillä tien vieressä kironnut viikunapuun, koska siinä oli lehtiä eikä ollut hedelmää. Ja nyt kun opetuslapset katseli ja ihmetteli, että kuinka viikunapuu näin äkisti kuivui, miten se on mahdollista, että se näin voi tapahtua? Jeesus sanoi, pitäkää usko Jumalaan. Mutta sitten hän jatkoi ja toi esille, mikä valtava voima on uskossa, jos sillä on oikea kohde, Jeesus Kristus, Jumalan sana. Ja hän sanoi, jos ette epäilisi sydämessänne, vaan uskoisitte, te voisitte sanoa tälle vuorelle, hän tarkoitti öljymäkiä, nouse ja heittäydy mereen, siis välimereen. Se tottelisi teitä, eikä mikään olisi teille mahdotonta. Ajattele, mitkä valtavat mahdollisuudet on ihmisen sydämen uskolla. Voi siirtää vaikka Öljymäen vuoren mereen, jos ei epäilisi sydämessään, vaan uskoisi sen tapahtuvan, niin se tapahtuisi. Eikä Jeesus voinut valehdella. Nyt ihminen täällä, joka odottaa pelastusta elävältä Jumalalta, odottaa ruumiin terveyttä, odottaa pyhän hengen täyteyttä. Jos hän sydämessään uskoo, että asia on niin kuin Jeesus on sen sanassaan sanonut, niin se tapahtuu. Se tapahtuu. Jos sinä, joka et ole uskossa tänä iltana, ja täällä on niitä eräitä mukana, jotka eivät ole henkilökohtaisessa uskossa, eivät ole koskaan kokeneet anteeksi antamusta eikä uutta elämää, jos sinä uskot tänä iltana Jeesukseen Kristukseen, että hän on ristiin naulittu sinun synteisi tähden ja kuolleista herätetty sinun vanhurskauttamisesi tähden, sinä uskot sen sydämen uskolla, sinä pelastut. Sinä pelastut, ja sinusta tulee Jumalan lapsi. Ei ole olemassa mitään valtaa, ei mitään mahtia, ei mitään syntiä, ei mitään sidettä, ei mitään pelkoa, ei mitään masennusta, joka voi estää, etteikö syntinen pelastu, jos hän sydämen uskolla uskoo Jeesukseen Kristukseen. Hän pelastuu, saa syntinsä anteeksi, ja hänestä tulee onnellinen Jumalan lapsi. Se on ihmeitten ihme. Uskomalla Jeesukseen saa synnit anteeksi. Uskomalla Jeesukseen saa synnit anteeksi. Mutta niin on kirjoitettu, ja se tapahtuu niin kuin sinä uskot. Täällä on monta sellaista, jotka ovat jo tulleet uskoon. Ja sinä odotat, että Jeesus täyttäisi sinut pyhällä hengellä ja tulella. Se ei ole tapahtunut vielä sinun kohdallasi, ja sinä toivoisit näin. Jos sinä uskot tänä iltana, että se on totta, mitä Jeesus on luvannut, täyttää jokaisen häneen uskovan pyhällä hengellä ja tulella, sinä täytyt. Se tapahtuu näin. Muistan, täällä Vaasassa oli ruotsinkielisten kanssa yhteiset telttajuhlat vuonna 1967 kesällä. Ja sitten oli iltapäiväkokous sunnuntaina. Minä yritin siinä ihmisille puhua ja puhuin pyhän hengen lahjasta ja pyhän hengen täyteydestä. Monia tuli sinne lavalle esille sen tähden, että Herra täyttäisi heidät pyhällä hengellä, ja monet täyttyivät pyhällä hengellä, alkoivat puhua uusilla kielillä. Sitten siellä oli eräs vanhempi mies, hänellä oli jo harmaat hapset päässä, että iältään jo yli 60, ehkä hyvä matka, ja hän oli ruotsinkielinen. Minä menin hänen luokseen ja kysyin, mitä sinä odotat Jeesukselta? Hän sanoi, että minä odotan pyhän hengen kastetta. Mä kysyin, kauanko sinä olet ollut uskossa? Hän sanoi, 40 vuotta. Niin siinä äkkiä saarnamieskin voi häkeltyä, että 40 vuotta ollut uskossa, eikä ole saanut pyhän hengen kastetta, niin miten se nyt sitten yhtäkkiä tässä nyt vaan näin sitten voisi tulla. Mutta pyhä henki auttoi minua. Aivan kun välähti vaan, minä sanoin hänelle näin, eikös Israelin kansa ollut erämaassa 40 vuotta ja sitten astui lupausten maahan? Minä en sanonut mitään muuta. Tämä avasi hänen uskon ovensa ja hän alkoi ylistää Jeesusta ja täyttyi siinä hetkessä pyhällä hengellä, alkoi puhumaan uusilla kielillä. Minä en tiedä mitään siinä. Sanoin vain, että eikö Israelin kansa ollut erämaassa 40 vuotta ja astui lupausten maahan. Hän oli erämaassa taivaltanut 40 vuotta, nyt oli tullut rajalle ja astui lupausten maahan ja pyhä henki täytti hänet. Minä olin siinä vieressä hetken aikaa, kuuntelin ja katsoin ja kiittelin Jeesusta siinä vain, kun tämä setä puhui uusin kielin.
Kaikki muut lähtivät teltasta pois ja lopulta minäkin siitä nousin. Ja tämä setä jäi yksikseen sinne laululavalle vielä puhumaan uusilla kielillä. Herra täytti hänet pyhällä hengellä ja tulella. Hän sai tuossa lyhyessä hetkessä uskon otteen, että no sittenhän se voi tapahtua minullekin, että nyt minä astun lupausten maahan. Mutta ei sinun tarvitse odottaa 40 vuotta, että Jeesus täyttää sinun pyhällä hengellä. Kuka meistä tietää, kuka meistä elää 40 vuoden kuluttua? Minä ainakaan. Olisin lähes 100-vuotias silloin. Olisiko pikkusen auki 100 vuodesta joku kuukausi. Sitä ei tarvitse odottaa. Vaan jos sinä uskot, että se on totta, mitä Jeesus on sanonut, minä annan jokaiselle janoavalle. Jokainen, joka rukoilee, jokainen, joka anoo, jokainen, joka etsii, saa löytää. Hänelle annetaan. Jeesus on sanassaan luvannut pyhän hengen lahjan jokaiselle hänen uskovalle. Ja pyhä henki on lahja, joka otetaan kiitoksella vastaan. Pyhä henkiä ei voi ansaita. Siitä ei voi maksaa minkäänlaista hintaa. Vaan pyhä henki on lahja. Ja Raamattukin käyttää aina nimitystä pyhästä hengestä. Pyhän hengen lahja. Pyhän hengen lahja. Pyhän hengen lahja. Jeesus Kristus ristin kuolemassaan ja ylösnousemuksessaan varmisti sen asian, että Jumala voi lahjoittaa pyhän hengen jokaiselle, joka uskoo Jeesukseen Kristukseen. Ja erikoisesti nyt, kun me olemme tulleet tähän aikaan, että Jeesuksen tulemus on oven edessä. Kukaan meistä ei tiedä, koska Jeesus tulee, sillä se on meiltä salattu ja Jumala pitää sen salassa. Vaikka tulisi miten voimakas hengenvuodatus, niin se on salassa Jeesuksen tulemuksen päivä. Muista tämä asia. Mutta eräs asia on varma, että hän tulee pian. Hänen tulemuksensa hetki on lähellä. Ja se hengenvuodatus, minkä Herra on nyt laskenut kansojen ylle, joka leviää kuin kulovalkia eri maihin, eri kansoihin, yli kaikkien esirippujen, niin se menee vaan ylitse. Itään ja länteen, etelään ja pohjoiseen. Se on nyt äkkiä tullut niin valtava hengenjano kaikkialla maailmassa. Saada kokia Jumalan voima. Aina uutta Kiniaa myöten. Tänään sain uudelta Kinialta kirjeen ja pyysivät, että voisinko minä tulla uudelle Kinialle samalla, kun mä menen sinne Australiaan ja Argentiinaan. Mutta siihen ei ole mahdollisuuksia. Sitten he kirjoittivat siinä, että voisiko olla, he ottaa sieltä jonkun kinialaisen veljen mukaan ja tulee Suomeen. Ja seurata hetken aikaa Suomessa tätä toimintaa ja näitä kokouksia, sillä me janoamme niin Jumalan voimaa, että meidän on saatava kokea Jumalan voima. Ajattele, vaikka ei kukaan meistä ole vielä uudella Kinialla täältä käynytkään puhumassa näistä asioista, niin nyt siellä on jo sellainen jano, että täytyy saada kokea Jumalan voima. Täytyy saada hengenvuodatus. Ja se on kaikkialla maailmassa. Meillä on yli 20 kutsua eri maihin ympäri maailmaa, aivan maailman äärimmäisille rajoille asti. Ja ihmiset vain yhden asian tähden, että Herra vuodattaisi pyhän henkensä, että he saisivat kokea pyhän hengen voiman, nähdä Jumalan tekoja. Minä en ole mikään pyhän hengen jakaja. Minä vain kerron Jeesuksesta ja hän täyttää pyhällä hengellä. Mutta tämä todistaa sitä. Jeesuksen tulemus on oven edessä. Ja Jumala valmistaa, oo Jumala rakas, viljan ylösottoa varten. Näinä päivinä talonpoika alkaa tähyilemään pelloilleen. Ja toivoo, että kun nyt olisi sopivat ilmat jonkun aikaa, että vilja kypsyisi, tulentuisi, jyvä tähkässä kypsyisi. Ja eräänä päivänä talon isäntä käy siellä peltonsa reunalla. Hän ottaa sieltä irti tähkäpään, pistää sen kouraansa, hieroo sitä tähkää hetken kourassa, että jyvät irtoaa. Sitten hän puhaltaa siitä akanat pois ja sitten hän koettelee niitä jyviä, ovatko nämä jo kypsiä leikattavaksi. Ja kun hän huomaa, että niissä on jo painoa, sen verran kovuutta, että ne kestää puimakoneen ja käytön. Hän kävelee takaisin kartanollensa ja sanoo siellä talonväelle, huomenna alkaa leikkuu, vilja oli kypsynyt. Ja voi vielä tuoda taskustaan vähän jyviä sinne kotiin. Sanotaan, katoppas nyt sinäkin, että eikö nämä ole jo kypsiä.
Seuraavana päivänä leikkuu puimuri käy jo pellolla. Ilta myöhään asti valot pannaan 9 jälkeen jo palamaan, mutta puimuri vaan leikkaa, koska vilja on kypsynyt. Tarvitaan määrätty ilma, että vilja voi kypsyä. Jeesuksen tulemus on oven edessä. Jumalan pellolla viljan täytyy kypsyä ylösottua varten. Herran käsi tarkkailla täällä Jumalan pellolla. Onko vilja jo kypsynyt? Onko vilja jo kypsynyt? Eräänä päivänä Jumala sanoo, vilja on kypsynyt. Ylösoton aika on tullut. Korjuun aika on tullut. Elon aika on tullut. Ja Raamattu sanoo, hän lähettää sinne kohta sirpin. Ja tapahtuu ylösotto. Ja Jumalan kansa menee kotiin Herran luokse. Mutta tämä kypsyttäminen tapahtuu Pyhän Hengen voiman kautta. Mikään oppi, mikään kirkkokunta, mikään järjestelmä, mikään moralisoivat saarnat, ei mitkään ihmisteot, eivät voi Jumalan viljaa kypsyttää ylösottoa varten. Usko minua, ystäväni rakas. Sen voi tehdä vain yksin Pyhä Henki. Vain yksin Pyhä Henki voi sen tehdä. Ja voi miten nopeasti ihmiset muuttuu, kun Jumalan voima lankia heidän yllensä. Kun ihmiset saavat kokea vapauden, pelastumisen, Pyhällä Hengellä täyttymisen, jumalallisen voiman, muutamassa sekunnissa he ovat muuttuneet uusiksi miehiksi ja uusiksi naisiksi. Ja aivan uusi elämä on alkanut heissä. Jumalan palvonta, rakkaus Jeesukseen, Jumalan valtakunnan työ on tullut läheiseksi. Rakkaus ihmisiin, kanssa ihmisiin, auttaakseen heitä. Sen teki vain Pyhä Henki. Ja minä toivon ja odotan ja rukoilen, että täällä näiden päivien aikana Jumala antaa Pyhän Henkensä laskeutua niin väkevällä voimalla kuulijoiden ylle, että he muuttuvat ja kypsyvät taivasta varten. Ja tänä iltana tässä kokouksessa Jumalan Henki lepää meidän yllämme. Raamattu sanoo, minä annan viimeisinä päivinä Henkeni levätä. Jumala on lähettänyt jo Pyhän Henkensä. Jumalan Henki lepää meidän yllämme tässä. Riippuu vain siitä, otatko sinä vastaan Jumalan voiman, joka lepää sinun ylläsi. Ja kun sinä sanot Jeesukselle, tässä minä olen, minä tahdon vastaanottaa Pyhän Hengen nyt. Ja sinä alat kiittämään Pyhän Hengen lahjasta, niin tuo siunattu voima, tuo lämpö, tuo rakkaus, tuo elämä täyttää sinut ja muuttaa sinut. Ajattele, miten Pyhä Henki voi muuttaa asioita. 2 vuotta sitten heinäkuussa täältä Vaasasta minä jouduin jäämään työstä pois ja siirtymään sairaseläkkeelle, kun ei minusta ollut enää mihinkään. Tasan 1 vuosi sitten heinäkuussa minut kirjoitettiin sairaseläkkeelle, kun minusta ei ollut tullut työntekijää sen vuodenkaan kuluttua, vaan minä olin vaan krupsahtanut. Siis tasan 1 vuosi sitten minut siirrettiin sairaseläkkeelle. Nyt minä olen sanonut sairaseläkkeeni ylös kirjallisesti ja suunnittelen koko maailman vallotusta. Niin, ei missään Suomessa sellaisia halleja, mihin ihmiset sopii kuuntelemaan Jumalan sanaa. Tämän 1 vuoden aikana on tapahtunut näissä kokouksissa enempi kuin koko 32 vuoden aikana yhteensä, mitä minä olen työtä tehnyt. Ja mies on siirretty Härmän korpeen kuolemaan ja suunnitteli hautapaikan ostua Härmän hautausmaalta. Miten 1 vuosi voi muuttaa kaiken tällä tavalla? Että tuhannet ja tuhannet ja tuhannet ihmiset etsii elävää Jumalaa. Sadat sairaat kokevat parantumisia ja tuhannet täyttyvät Pyhällä Hengellä ja tulella. Ja valtavat kansamassat liikehtivät kuuntelemassa Jumalan sanaa. Niin kuin minunkin kokouksissa on vuoden aikana ehkä ollut Suomessa ehkä noin 300 000 kuulijaa yhteensä, vain kokouksia, kasetit erikseen sitten, mutta kokouksissa. Miten 1 vuosi voi muuttaa kaiken näin? Sama näkö, sama ulkokuori, sama nimi, vaikka ne nyt lehdessä pilaileekin, että se muuttunut on, mutta sama mies. Mikä voi muuttaa ja tehdä kaiken tällaiseksi? Siinä on vain 1 ainut vastaus.
Herra on lähettänyt pyhän henkensä. Herra vaan vastaa omasta sanastaan. Hän vaan täyttää lupauksensa sanan. Koska hän on luvannut vuodattaa henkensä kaiken lihan päälle, hän tekee sen. Ja koska hän sanoo Sakarian kirjassa, että viimeisinä päivinä minä annan henkeni levätä Pohjoismaiden yllä, niin se vaan toteutuu, mitä Jumala on sanonut. Ja me vain ylistämme Jumalaa. Ja ei siinä minulla mitään osuutta ole. Minä vain kiitän Herraa siitä, mitä hän tekee. Silloin, kun minä olin niin loppu ja väsynyt, enkä jaksanut työtä tehdä, jotkut veljet sanoivat minulle, että rukoile Jumalaa, että hän parantaisi sinut. Tämä Eino Varis viimeksi muistan, kun hän sanoi minulle, että etkö sä vois rukoilla, että Herra sinut parantaisi. Mä sanoin, että en mä rukoile mitään, että Herra minut parantaisi. Ja minä en ole rukoillut itselleni terveyttä ollenkaan. Mä tiedän, Jumalahan se tietää, pitääkö mulla sairas tai terve, hän saa tehdä mitä minun kanssani, mitä hän tahtoo. Ja minä rukoilin itselleni terveyttä. Mutta minä aloin puhua toisille ihmisille, mitä Jeesus tekee. Minä aloin puhua toisille ihmisille, että Jeesus parantaa heitä. Jeesus rakastaa heitä. Jeesus auttaa heitä. Jeesus muuttaa ihmisen elämän. Jeesus tahtoo parantaa sairaita ihmisiä. Niin mitäs minä huomaan, että minä olen itse kuin leijona. Niin. Tänään nyt on määrätyt syyt, miksi minä olen nyt vähän näin laihtunut ja kuihtunut. Mutta ei mitään hätää. Muuta kuin teen työtä päivästä päivään ja puoleen yöhön melkein aina. Ja ylikin joskus. Mikä tämän saa aikaan? Jokaisen ajattelevan ihmisen täytyy ymmärtää ja tajuta, siihen on vain yksi vastaus. Jeesus Kristus lähettämänsä pyhän hengen voiman kautta. Tuntuu, että tänä iltana Jumala haluaa, että tätä asiaa painotetaan täällä. Siinä lienee joku määrätty syy, miksi tätä asiaa on nyt painotettava. Lieneekö täällä henkilöitä, jotka epäilee koko Jumalan voimaa? Epäilee koko pyhän hengen täyteyttä, tai henkilöitä, jotka sydän juuria januavat, että tahtoisi täyttyä pyhällä hengellä. Tai henkilöitä, jotka näkevät sillä tavalla, että ei tässä mitään pyhää henkiä tarvita, että onhan tässä pärjätty jo näin pitkään ennenkin. Kuule ystäväni rakas, ilman jumalallista voimaa ja voitelua me emme pysty tekemään Jumalan valtakunnan työtä. Meidän voimamme loppuu ja asia ei mene perille ja ihmiset eivät saa apua Jumalalta, ellei hänen voimansa ja voitelunsa ole läsnä. Ja tänä iltana Jumala tahtoo täyttää sinut pyhällä hengellä ja tulella. Ja muuttaa sinun elämäsi, että sinä olet uusi mies ja uusi nainen. Et sä toisekin tietää, että sinä olet muuttunut ihminen. Mutta siinä yhteydessä merkillinen totuus. Jeesus parantaa sairaita ihmisiä pyhän hengen voiman kautta. Ja ihmisen henkilökohtainen usko Jeesukseen auttaa ihmistä kokemaan terveyden. Luukkaan evankeliumin 7. luvussa kerrotaan eräästä miehestä, jolla oli toimiva usko, vaikka hän ei vielä itse ollut henkilökohtaisesti pelastunut. Mutta hänellä oli jo usko, että Jeesus Kristus voi parantaa ihmisen. Tämä oli sadan päämies Kapernaumissa. Hän oli italialaisen joukko-osaston kapteeni. Ja hänellä oli joukko-osasto, jota hän valvoi, kun pitivät Israelista järjestystä, koska Israel oli toisen vallan alainen. Tällä kapteenilla, komppanian päälliköllä, pakanallisella miehellä, hänellä oli palvelija. Ja eräänä päivänä tuo palvelija sairastui. Ja Raamattu kertoo tästä palvelijasta, että hän oli kuolemaisillaan. Nyt Raamattu kertoo, tämä komppanian päällikkö oli kuullut Jeesuksesta. Raamattu ei sano, että hän oli nähnyt Jeesusta, eikä että hän olisi ollut Jeesuksen kokouksissakaan koskaan. Vaan Raamattu kertoo vain, hän oli kuullut Jeesuksesta. Joku oli kertonut tälle sadan päämiehelle, että täällä liikkui sellainen mies, jonka nimi on Jeesus. Hän kulkee ympäri ja hän pelastaa ihmisiä ja hän parantaa sairaita ihmisiä. Nyt yhtäkkiä tämän sadan päämiehen sydämessä herää kipinä, oi se Jeesus, josta minä olen kuullut.
Se Jeesushan voisi parantaa myöskin minun palvelijani. Hän ei ajatellut palvelijansa sielun pelastusta, ei hän osannut sitä ajatella vielä, kun hän ei itsekään ollut edes uskossa. Niin hän ei voinut ajatella, että ennen kuolemaa minun palvelijani täytyisi välttämättä tulla uskoon, ettei kadotukseen joudu. Ei hän osannut sitä ajatella. Kun hän tajunnut vielä pelastusasioita ja sen arvoa, että se olisi tärkeämpi ollut kuin ruumiin terveys. Mutta hän ajatteli näin, että sitä Jeesus voisi parantaa minun palvelijani, joka on kuolemaisillaan. Hän kutsuu muutamia juutalaisia luoksensa ja sanoo näille juutalaisille. Hän ajatteli tietysti näin, koska Jeesus oli juutalainen, että on parempi, että juutalaiset menee pyytämään Jeesusta, eli kun hän menee pakanallinen roomalainen upseeri sinne, niin sehän voisi pilata koko asian. Ja hän pyysi näitä juutalaisia, että menkää te Jeesuksen luokse ja sanokaa Jeesukselle näin, että minun palvelijani on kuolemaisillaan. Voisitko sinä tulla ja parantaa hänet? Nämä juutalaisten vanhimmat menivät Jeesuksen luokse, hän oli siellä jonkun matkan päässä tuossa kaupungissa, ja kertoivat Jeesukselle. Ja sitten nämä juutalaiset oikein vielä tahtoivat osoittaa, että hekin ovat tässä asiassa mukana, ja sanoivat, että tule nyt. Hän ansaitsi, että teet sen hänelle. Hän on rakentanut meille synagoga, ja hän rakastaa meidän kansaamme. Ja tällä tavalla koittavat esittää, että jos Jeesus sitten vaikka paremmin tulisi. Mutta sehän oli kaikki turhaa, eihän Jeesus rakennusten tähden tule kenenkään luokse, vaan sen tähden, että Jeesus rakastaa kärsivää ihmistä, rakastaa syntistä ihmistä, rakastaa sairasta ihmistä, muotoon katsomatta, ikään katsomatta, säätyyn katsomatta, Jeesus rakastaa. Ja sen tähden Jeesus tulee sairaan kärsivän ihmisen luokse, koska hän rakastaa tätä sairasta ihmistä. Jeesus sanoi näille lähettiläille, minä tulen. Ja läksi kohti tämän sadan päämiehen asuntoa. Ja Jeesus on tulossa siellä jonkun matkan päässä, mutta silloin tämä sadan päämies alkaa miettimään tähän tapaa. Mutta tämähän ei ole soveliasta. Minähän olen syntinen mies. Minähän olen syntinen upseeri. Minun kodissani on eletty syntistä elämää. Enhän minä ole sen arvoinen, että Jeesus Kristus tulisi minun kattoni alle. Ja hän tuntee yhtäkkiä itsensä niin huonoksi ja niin vähäpätöiseksi ja niin mitättömäksi ja saastaiseksi, että hän ajattelee, ei millään käy päin, että Jeesus tulee näin syntisen miehen kotiin. Nyt täytyy löytyä joku muu, millä tavalla minun palvelijani saa avun. Ja silloin hänen sydämessään välähtää ihmeellinen valo. Oi, minähän olen upseeri. Minullahan on keisari Roomas, minun korkein esimieheni. Jos sieltä tulee minulle määräys tänne, minun on toteltava. Minullahan on sotamiehiä. Jos minä sanon tälle mene, niin hän menee. Toiselle tule, niin hän tulee. Ja minullahan on palvelijoita. Jos minä sanon palvelijalle, niin tee tämä, niin hän tekee. Keisari tarvitsee vain lähettää tänne sana, niin minä tottelen. Minun tarvitsi antaa sana vain alaisilleni, niin ne tottelevat. Eikö tämä päde myöskin näissä taivaan asioissa? Ja hän kutsuu äkkiä ystävänsä luoksensa ja kertoo tämän asian ja sanoo, mene nopeasti Jeesusta vastaan tuonne tielle. Ja sano Jeesukselle, että sadan päämies lähetti minut ja käski sanoa sinulle, en minä ole sen arvoinen, että sinä tulisit minun kattoni alle. Ja sitten tämä palvelija kertoi, mitä hänen oli käsketty sanoa. Sadan päämies käski sanoa, että hän on itsekin toisen vallan alaiseksi alistettu. Ja hänellä on sotamiehiä ja ne tottelee. Hänellä on palvelijoita ja ne tottelee. Ja sadan päämies käski sanoa sinulle, Jeesus, sinun tarvitsee sanoa vain sana, niin minun palvelijani paranee. Jeesus hämmästyi. Jeesus on hetken aikaa aivan puhumatta. Ja sitten hän sanoo, en ole Israelissakaan tavannut näin suurta uskoa. Ja Jeesus kääntyi hiljaa pois opetuslapsineen ja lähti sinne, minne hän äsken vähän aikaisemmin oli ollut matkalla.
Ja kun lähettiläät tulivat takaisin sadan päämiehen taloon, niin mitä se näkivät? Palvelija on siellä jo eteisessä. Palvelija on siellä jo jalkeilla. Tulee varmaan rappusille jo siellä. Ja huiskuttaa kättä jo siellä iloisena. Minä olen parantunut, minä olen parantunut. Ja komppanian päällikkö siinä hyväilee käsiänsä ja ihmettelee, no mutta on ihme, nyt minun palvelijani on parantunut. Se toimi, se toimi. Mitä minä sanoin? Se toimi. Jeesus lähetti vain sanan ja minun palvelijani parani. Se toimi, se toimi. Kuule, elävä usko toimii. Elävä usko toimii. Siihen tulee vastaus. Siihen tulee tulokset. Sano vain sana, niin minun palvelijani paranee. Onko sinulla tänä iltana tällainen usko, kun tällä pakanallisella sadan päämiehellä sanot Jeesukselle, Jeesus, en minä sen arvoinen ole. Totisesti, Herra, minä en ole sen arvoinen. Mutta Herra, sinun tarvitsee sanoa vain sana, niin minä parannun. Sinun tarvitsee lähettää vain henkesi koskettamaan minun ruumistani, niin minä parannun. Jeesus, minä uskon sinun sanasi. Minä uskon, että sinä veit ruumiissasi minun sairauteni ja syntini ristin puun päälle. Minä uskon, Jeesus, että sinä olet minun pelastajani ja että sinä olet minun parantajani tänä iltana. Ja sinä alat ylistämään Jeesusta. Ja kuule, ihme tapahtuu sinun elämässä. Ihme tapahtuu sinun elämässä. Sinä parannut. Sinä parannut. Se ei ole Jumalalle mikään ihme parantaa ihminen. Koska se kuuluu Jumalan pelastussuunnitelmaan. Se kuuluu Jumalan rakkauteen. Se kuuluu Jumalan ohjelmaan parantaa sairaita ihmisiä poikansa nimen kunniaksi ja kirkkaudeksi ja ylistykseksi ja kärsivälle ihmiselle avuksi. Uskotko tänä iltana, että Jeesus tahtoo parantaa sinut? Jos uskot, että Jeesus tänä iltana haluaa parantaa sinut, niin sano aamen. Aamen. Hän haluaa tehdä sen. Hän haluaa tehdä sen. Ja se voi tapahtua tässä kokouksessa. Minä otin mukaan, olen ottanut laukkuun näin paljon kirjeitä. Nämä on kaikki parantuneilta ihmisiltä tulleita kirjeitä, joissa he kertovat parantuneensa erilaisista sairauksista. Eikä tässä suinkaan ole kaikki todisteet, tässä on vain murto-osa. Se on totta, mitä minä puhun. Jumala on osoittanut sanansa todeksi vastaamalla sanastansa parantamalla ihmisiä. Ja merkillistä, että monissa kokouksissa kääntymättömät ihmiset ovat parantuneet. Yhdessä ainoassa hetkessä Jumalan voima on laskeutunut heidän yllensä. Ja he ovat kokeneet olemuksessaan vain Jumalan voiman ja ovat parantuneet. Me olimme Lapualla viime pyhäaikana. Siellä oli Helsingistä eräs mies sanoi, että minä olin messuhallissa kokouksessa. Ja sanoi, että silloin mä olin vielä kääntymätön mies siellä. Nyt hän sanoi olevansa uskossa. Sanoi, että minä istuin siellä penkissä, kun sinä puhuit. Sanoi, kaksi kertaa Jumalan voima tuli minun päälleni ja sanoi, että minä tipahdin sieltä tuolilta alas. Ja Jumalan voima meni minun ruumiini lävitse ja sanoi, silloin minun selkäni parani, eikö ole sen jälkeen kipiäksi tullut. Ei kukaan koskenut häneen. Hän istui vain siellä, kuunteli vain sanomaa Jumalan sanaa, mitä Jumala on sanassansa luvannut. Ja uskoi, että no sittenhän tämä voi tapahtua. Ja se tapahtui. Jumala on ihmeellinen. Jumala on ihmeellinen. Jumala tekee, mitä hän tahtoo, ja missä hän tahtoo, ja kenelle hän tahtoo. Ja Jumala tietysti haluaisi parantaa jokaisen. Se on meiltä salaisuus, miksi kaikki eivät ole parantuneet. Se ehkä jääkin salaisuudeksi. Mutta joka tapauksessa Raamattu osoittaa, että Jumala tahtoo niin tehdä. Ja nyt tänä iltana tässä kokouksessa sinä ylistät Jeesusta siitä, mitä hän ristillä teki sinun hyväksesi. Kiität siitä, että Pyhä Henki laskeutuu sinun päällesi. Ja kiität siitä, että Jumalan voima menee sinun ruumiisi lävitse. Ja sinä voit parantua hetkessä. Hetkessä. Voi miten monenlaiset sairaat ovat parantuneet. Tänään tuli kirje. Tässä on, joka tänään tuli. Henkilö kertoo, että
Hän oli ollut sairas ja syönyt lääkkeitä ja hän pisti vielä viimeiset reseptinsäkin laittoi tänne kirjeiden mukaan. Tämmönen nippu vielä reseptejäkin, mitä hän on joutunut syömään. Siellä on nitroja ja siellä on muita erilaisia lääkkeitä, mitä hän on syönyt. Ja hän kertoi vain, että Jumalan voima vain laskeutui hänen päällensä ja hän parantui ja sanoi, että sen jälkeen hän ei ole tarvinnut nitroja, ei ole tarvinnut lääkkeitä, hän on ollut terve ja voi hyvin. Sen teki Pyhä Henki. Sen teki Pyhä Henki. Ja tämän voi Pyhä Henki tehdä sinulle tänä iltana tässä kokouksessa. Ja minä olen yhdestä asiasta varma, että monet sairaat tänä iltana täällä parantuvat. Minä en pidä sitä ihmeenä, että jotkut parantuvat, vaan jos kukaan ei parantuisi, minä pitäisin sitä suurena ihmeenä, että ei parantunut. Mutta se on täysin mahdoton asia, että tässä joukossa ei ketään tänä iltana parantuisi. Se on täysin mahdoton asia uskoa, ettei ketään parantuisi. Sillä usko sotii sitä vastaan, koska minä uskon, että sinä parannut. Ja Raamattu sanoo, niin kuin sinä uskot, sinulle tapahtuu. Usko törmää, come on, sellaiset tällingit, jotka ajattelee, että ei parannu, vaan parantuu. Vaan parantuu. Jumalan voiman kautta monet tänä iltana tässä kokouksessa parantuu. Ja sen jälkeen, kun sinä olet parantunut, lähetä minulle kirje ja kerro, mitä sinulle tässä hallissa tapahtui. Tai muutama päivä näiden kokousten jälkeen, mitä sinulle tapahtui. Kerro ja kirjoita, mistä Herra sinut paransi ja mitä sinä koit silloin, kun Jeesus paransi sinut. Ehkä me nyt nousemme ylös ja ylistämme Herraa siitä, mitä Pyhä Henki tekee täällä tänä iltana. Täällä on niin valtavan kuumakin täällä hallissa, että täällä kohta ihmiset tulee sairaaksi, jos ne ei ennen ole olleet. Siellä sunnuntai-iltana Lapualla eräs naishenkilö tuli minun luokseni, en ollut ikinä elämässäni häntä nähnyt. Hän tuli ja sanoi, että minä haluaisin kertoa teille, mitä minulle on tapahtunut. Mä sanoin, kerro pois. Ja hän alkoi kertoa. Silloin kun se televisio-ohjelma tuli, minä katsoin televisiota, sitä ohjelmaa sieltä Lapuan kokouksista. Ja sanoi, että silloin minä parannuin. Mun selkävikani parantui ja lonkkavikani parantui. Jumalan voima vaan meni minun ruumiini lävitse ja minä parannuin. Eikä ikinä elämässään ole käynytkään meikäläisten kokouksessa. Mutta miten hän voi parantua, kun hän katsoi TV:stä vaan kokousta Lapualta? Hänen sydämessään vain syntyi usko, sittenhän Jumala voi tehdä tämän minullekin. Ja Jumala teki sen, koska Jumala tahtoo näin tehdä. Ja hän lupasi kirjoittaa TV1:een Pasilaa ja kertoa, että hän parantui, kun hän katseli ohjelmaa. Pyhä Henki tekee tätä. Nyt me teemme sillä tavalla, että sinä, joka olet sairas, laita vasen kätesi nyt sen ruumiin paikan päälle, missä sinulla on sairautta. Siellä voi olla struumakin sinulla. Nyt tässä ihan hiljattain eräs henkilö siellä Lapuan kokouksessa parani struumasta. Tyttäreni soitti minulle, kun hän on samasta pitäjästä, ja tämä henkilö oli kertonut minun tyttärelleni tämän tapauksen. Hänellä oli myrkkystruuma, ja hänellä oli veri, minä kun en ymmärrä tuota asiaa, niin siis niin kuin 100 liikaa tätä myrkkyä veressä. Lääkärit tietää paremmin ja sairaanhoitohenkilökunta sen. Ja hän oli ollut niin väsynyt ja heikko, että ei hän tahtonut jaksaa millään siellä kotona enää tehdä askareita eikä työtä. Ja sitten oli lääkärissä ja tuolla Seinäjoella käynyt lääkärissä. Oli Lapualla kokouksessa, eikä kukaan meistä tiedä tämmöistä henkilöstä mitään. Jumalan voima vain oli laskeutunut hänen yllensä. Ja kun hän seuraavina päivinä elää siellä kotona, hän ihmettelee, miten minä alan tulla näin hyvään kuntoon. Miten minulla on tällaiset voimat? Ja alkaa tehdä suursiivoja kaikkia siellä, kun on näin hyvät voimat. Meni Seinäjoelle lääkäriin uudestaan. Lääkäri tutkii hänet. Ja myrkkystruuma oli kadonnut ja veressä ei ollut yhtään ainutta myrkkypisaraa. Sitten oli sanonut lääkärille, että minä olen käynyt siellä Ylivainion kokouksessa. Lääkäri sanoi, että no, täällä on käynyt niitä monta muuta jo, jotka on siellä käyneet. Ja kirjoittanut sinne sairaskertomukseen parantunut Ylivainion kokouksessa. Joo, niin tämä sairas itse kertoi. Tätä tekee Pyhä Henki. Kiitos, Jumala. Tätä tekee Pyhä Henki. Ja lasket nyt se vasen kätesi. Siellä on toisilla selkäsairaus, lonkkavika, sydänsairaus,
astma, keuhkovika. Sinä itse parhaiten tiedät, ja Jumala. Ja nostapas nyt oikea kätesi ylös. Ja nyt me ylistämme yhdessä Herraa siitä, mitä Herra tekee sinulle nyt. Ja nyt sinä vain ajattelet Jeesusta ja kiität siitä, mitä Jeesus Pyhän Hengen voiman kautta sinulle tekee. Annat kaiken kunnian ja kaiken kiitoksen elävälle Jumalalle. Jeesus, minä kiitän sinua, että olet laskenut Pyhän Henkesi tämän joukon ylle nyt. Kiitos Jeesus, että voimasi lepää tämän joukon yllä tässä ja nyt. Kiitos Jeesus siitä, mitä sinun Pyhä Henkesi tekee. Kiitos Jeesus voimastasi, joka on laskeutunut meidän yllemme nyt. Jeesus, minä kiitän jokaisesta, joka kokee parantumisen Jeesus. Jeesus, ole ylistetty ja ole kiitetty. Herra, minä palvon sinua, minä ylistän sinua. Jeesus, minä jumaloin sinua. Kiitos Jeesus, se on yksin sinun lähettämäsi Pyhä Henki, joka parantaa sairaat tänä iltana, tässä ja nyt, tässä ja nyt, tässä ja nyt. Kiitos Jeesus, että se on sinun tekosi. Jeesus, se on yksin sinun tekosi. Jeesus, me ylistämme sinua. Jeesus, me palvomme sinua. Minä kiitän sinua jokaisesta parantuneesta tänä iltana. Jokaisesta parantuneesta tänä iltana. Kiitos Jeesus Pyhän Hengen voimasta ja voitelusta, joka lepää tuolla sairaiden ihmisten yllä. Kiitos mestari rakas siitä, mitä sinun voimasi tekee juuri nyt näille sinun rakkaillesi. Jeesus, minä ylistän sinua. Minä palvon sinua. Minä kiitän sinua. Minä kunnioitan sinua. Herra, sinä saat kaiken kiitoksen ja ylistyksen siitä, mitä sinun voimasi on tehnyt tänä iltana. Oo, mestari rakas, kiitos, kallis, siunattu Jeesus. Kiitos, Jeesus. Kiitäpäs rohkeasti nyt, Herra. Sinä, jolla on selkävaiva siellä ja pidät kättäsi siellä lonkkasi päällä, kiitäpäs nyt terveydestä. Jumalan voima menee sinun selkäsi lävitse ja sinä koet sen juuri nyt. Sinä tunnet vaan, kun lämmin virta menee siellä sinun ruumiisi lävitse. Ja sinä koet, miten sinä paranet. Saat huomenna tai tänä iltana tulla kertomaan, mitä sinulle on tapahtunut. Kiitäpäs nyt siitä, että Pyhä Henki juuri nyt sinut parantaa. Sinulla on siellä moni muu sairaus. Kiitä ihan vapaasti siitä, mitä Jeesus tekee sinulle nyt. Sinä koet vaan, miten lämmin virta menee sinun sydämesi lävitse. Ja sinun sydämesi parantuu, ja kun sinä menet lääkäriin, niin lääkäri vaan sanoo, että ei täällä ole mitään vikaa. Sinä koet sen nyt. Sinä alat tuntia vaan, miten Jumalan henki rakkaudellaan lämmittää sinun sydäntäsi, ja sinun sydämesi paranee siihen paikkaansa. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos mestari rakas siitä, mitä sinä Herra olet tänä iltana tehnyt. Ja siitä, mitä sinä vast edes teet näille ystäville, jotka täällä ovat. Herra, ole ylistetty. Amen. Seisukaa yksi lyhyt hetki vielä. Minä kysyisin vielä yhden kysymyksen, joka on tärkeämpi kuin sinun ruumiisi terveys. Onko täällä mukana monta sellaista ihmistä, jolla ei ole pelastusvarmuutta? Sinä et tiedä, oletko sinä uskossa vai et. Ja haluaisit tänä iltana ottaa vastaan Jeesuksen Kristuksen ainoana pelastajana ja vapahtajana. Ja toivot, että me yhdessä muistamme sinua rukouksin, kun me tässä seisomme Jumalan kasvojen edessä ja Jumalan henki lepää meidän yllämme. Niin saat nostaa kätesi ylös. Siellä on, täällä on, täällä on, täällä on tänä iltana monia, jotka haluavat ratkaista suhteensa elävään Jumalaan. Muista, ystäväni, yksi asia. Vaikka ruumiin terveys on niin kallis lahja tässä elämässä, sielun pelastus on kalliimpi kuin ruumiin terveys. Muista tämä. Ja sano Jeesukselle, Jeesus, vaikka minä en parantuisikaan, minä tahdon antaa elämäni sinulle ja palvella sinua.
Ja kuule, on mahdollista, että sinä myöskin parannut. Mutta sinun sielusi pelastus on numero yksi. Muista tämä asia. Lauletaan hiljaa vaikka pari kertaa tuo halleluja-kuoro, kun se kestää hetken aikaa ennen tuolta ystävät pääsee tulemaan. Tulkaa tähän eteen seisomaan tähän. Oh Jeesus, oh Jeesus. Joo, tulkaa vain tänne päin. Ja Jeesus, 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 oh Jeesus, Jeesus, oh Jeesus, Jeesus, Jeesus. Jeesus kallis. Jeesus. Oh Jeesus. Oh Jeesus. Lauleta kaikki mukaan. Amen. Te voitte toiset istua siellä. Teille muutama sana, jotka olette tulleet tähän eteen. Nämä ei ole nyt oikein niin kuin nämä hyvin pelas nämä systeemit. Nämä on kaikki vähän. Nyt eräs tärkeä asia teille. Te olette tehneet, ja sinä olet tehnyt, minä puhun nyt sinulle henkilökohtaisesti, elämäsi tärkeimmän valinnan tänä iltana, kun sinä olet valinnut Jeesuksen Kristuksen. Sen suurempaa ratkaisua ei kukaan ihminen voi maailmassa tehdä, kuin valita Jeesus Kristus omaksi vapahtajaksi ja Herraksi. Ja nyt kun sinä olet tullut Jeesuksen luokse, Raamattu sanoo, sitä, joka minun tyköni tulee, minä en heitä ulos. Sinä tulit Jeesuksen luokse, ja hän ei heitä sinua pois, ei työnnä sinua pois. Kenen luokse sinä, rouva, saat jäädä tänä iltana? Jeesus, entä sinä, veli? Jeesus, entä sinä, nuori poika? Jeesuksen. Sinä saat jäädä Jeesuksen luokse. Hän ei koskaan tule hylkäämään sinua, ellet sinä hylkää Jeesusta. Ja nyt sinä olet saanut syntisi anteeksi, koska sinä uskoit, että Jeesus Kristus on Jumalan poika. Ja Raamattu sanoo, joka uskoo häneen, saa synnit anteeksi hänen nimensä kautta. Sinä olet saanut jo syntisi anteeksi. Ja sinä olet tunnustanut Jeesuksen Herraksesi ihmisten edessä, Jumalan ja enkeleiden edessä ja pimeyden henkivaltojen edessä. Ja Jeesus sanoo, sitä joka tunnustaa minut ihmisten edessä, hänet minäkin tunnustan Jumalan ja enkelten edessä. Jeesus on taivaassa tänä iltana tunnustanut Jumalalle, että sinä olet Jeesuksen oma. Hän on tunnustanut sinut veljekseen ja sisarekseen ja lapsekseen. Se on niin totta, kun sinä siinä seisot. Tämä kirja sanoo niin, ja minä pidän kiinni siitä, mitä Raamattu sanoo. Ja nyt kun sinä olet saanut näin kalliin lahjan Herralta, niin eihän mitään muuta voi tehdä ensiksi kuin ylistää Jeesusta tästä lahjasta, eikö totta? Ja nyt jos sinä et ole ennen oppinut Jeesusta koskaan ääneesi kiittämään, niin tee se nyt ensi kerran koko sydämestäsi ja sano, kiitos Jeesus, että olet antanut minun syntini anteeksi tänä iltana, tässä ja nyt. Me kiitämme nyt kaikki. Kiitos Jeesus, että sinä olet antanut näiden ystävien synnit anteeksi nyt. Kiitos Jeesus, sinä olet pyyhkinyt ne pois. Kiitos Jeesus, sinä olet pyyhkinyt ne pois. Sinä olet antanut iankaikkisen elämän näille rakkaillesi tänä iltana. Kiitos, että he ovat sinun lapsiasi. Ja mikään mahti maailman kaikkeudessa ei voi eroittaa heitä sinun yhteydestäsi, Jeesus. Kiitos Herra, että sinä pidät heistä huolen. Kiitos, että he lähtevät sinun ominasi pois täältä tänä iltana ja heräävät uuteen päivään sinun ominasi. Tee Jeesus heistä sielujen voittajia, onnellisia kristittyjä. Isä, minä jätän heidät nyt
sinun armosi sanan haltuun, tässä ja nyt. Kenen oma sä nyt oot? Entä sinä? Entä sinä? Entä sinä? Jeesuksen. Amen.